Tänään olisikin sitten taas uusia himmeleitä luvassa. Otetaan tosta tollanen. Ja laitetaan se tonne noin ja aletaan mietiskelemään, että miten tätä hommaa nyt sitten tekis. Nostetaan tästä vähän tätä jalkaa vähän silleen, että saadaan. Hei, mihin mä laitan sen? Tästä täytyis nyt vähän tota, mä en tiedä miten mä saan tän. Miten mä saan tän, ette te näe tästä. Tää on nyt saatava vaan tähän tälleen, että te rakkaat katsojat näette. Nyt täytyy tätä radioamatööritoimintaa tässä vähän vaalia. Tää on kylmä keskus tällä hetkellä. Otetaan kaikki himmelit täältä pois. Kaikki pois. Aikamoinen työmaa. Tää on kylmä himmeli. Tästä tuletaan nyt ihan. Täällä nyt. Ehkä me mennään sitten tänne. Noin me pitää saada vetävää tilaa. Täältä nyt kaikki pois. Kaikki pois. Mistäs me nyt sitten vielä? Mun tekis mieti kyllä. Saiskohan sitä mitenkään helponnettua tätä hommaa? Mitäs mieltä te olette? Saisiko tätä? Millään systeemillä vähän? Se olisi aina toi vähän toi. Ne on aina vähän semmonen tota tyyppi, että se haluaisi nähdä päästä niinku helpommalla. Eikö se mene sille? Eikö se mene oikeesti? Eikö se niinku mene sinne? Pitäis olla muuten pidempiä näitä tämmösiä himmeleitä, kun ei ylety meinaa tonne joka paikkaan nää. Näin lähtee nää nyt täältä. Tonne ei ylettynyt. En mä tiedä hyödyks mä tästä mitään. Sitä kun olennaa on aina kova kiinni. Se vähän kuuluu.
No. Otetaan nyt sitten tosta vähän. Mistä toi? Mä näen se kuinka vaan tossa. Tossa oli joku ruudu. Mä näen. Täytyy vielä ruuvata paremmin kiinni. En tiedä, toika ruuvi on. Sitten joo, ei pitäisi tuo viivoitella. On tässä hommaa. Ennen kuin tää. Ennen kuin tämä himmeli raksuttaa, niin tässä menee. Vähän se oikeastaan. Tuollakin on ruu. Millä mä tonne? Kaikista kontaktoreista puhutaan vaan niin. Täältäkin nää. Tää on paljon helpompi kyllä rakentaa uusiksi kuorkaa. Alkaa pohtimaan, että kytkentää sen kummin. Ei näitä. Ei näitä kannata alkaa pohtimaan. Me tiedetään se, että miten täällä. Mun pitäis kyllä nyt. Tonne. Mutta kun mä en ihmiset näe. Ei tästä tuu mitään, kun mä en näe. No on siitä nyt vähän purettu pois. On siitä nyt vähän sen purettu pois. Semmonen himmeli tää on. Ei oo mikään. Ei oo mitään. Ruudin, tossakin on ruuvi. Otetaan sekin. Kerran tässä ruukarin. Vastaas toikki toista irti. Noin. Lähtee siitä ja se lähtee siitä ja sitten vaan ruvetaan vetonastat kattomaan sitten kattomaan mitkä täällä yhdistyy. Hetki täällä yhdistyy ja sillä sitten mennään. Eikö se ole niin yksinkertaista? Noita me ei käytetä nyt ollenkaan, kun tähän ei tule mitään päätällinkkiä. Tähän tulee vaan tuolta ja tuolta ja tuolta menee ohjaukset. Noin menee yhden kontaktorin taakse, toi kakkonen, kolmonen. Ne on niin pieniä virtoja, noin mitä nois kulkee, ne saa mennäkin ihan tavalla tolleen noin. Ei jää, olisiko se. Olisiko kahvia? Ei jaksa kyllä kahvia. Ei jaksa kyllä. Ahaa, täällä oli. Hän oli tollanen.
Mites tää nyt saadaan tästä irti tälleen, kun tää lähtee? Laitetaan se siihen niin ja siellä tarkkasilmäisimmät huomaa, että tommonen sininen kahva köllöttelee siellä. Mikäs se siellä köllöttelee? Noin. Se on nyt siinä ja pitäisikö ottaa vähän vettä tässä, että jaksaisi. Onpa se hyvä. Semmosta se on. On hyvä elämässä. Mä kerron teille, että mulla on tossa tommonen testisysteemi menossa ja mä kattelen tästä tälleen kaikkia näitä. Meillä on tämmönen kanava, missä on testiraati. Ne yläpeukuttaa tai alapeukuttaa. Sinne on otettu tiettyä jengiä ja ne kattelee näitä. Ja sinne lataillaan videoita ja ne näkee vaan tietyt ja harvat ja valitut. Tän testailun täällä ja sit jos tulee ihan kauheasti noita alapeukkoja, voi että kun älkää alapeukutta, kun se on niin kauheeta, niin jos tulee alapeukkuja yli puolet, niin sellaisia videoita ei enää julkaista ollenkaan. Sitten tietysti kysytään, meillä on niinku vähän semmoinen foorumi olemassa tuolla, missä kysytään kysellään sitten, että miksi tuli alapeukku, niin jos se on mahdollista, niin sitten se editoidaan sieltä niinku pois. Eli se on vähän sellaista niinku laadun tarkkailua, ettei ihmisille tulisi sellaista epämieluisaa materiaalia. No nämä on ollut suosittuja muuten, nämä kahvinkeittovideot. Näistä on aina tullut täydet yläpeukut. Näitä tykkää kaikki katella. Vauvasta vaariin tykkää tsekkailla näitä videoita. Se on huomattu. Nytkin mä tiedän jo etukäteen, että nyt kun tässä on tää kahvipannu ja tää esiintyy, niin tulee vaan yläpeukkua. Kaikki dikkaa siitä. Paitsi nuo tönttöpäät tietenkään ei dikkaa mistään. Ne on ammattipönttöjä, mutta mut niinku tälleen niinku normaalit ihmiset, ne kattelee tätä kahvinkeittoa tälleen. Mä en tiedä, saako siitä sit jotenkin irti. Esimerkiksi niinku, että voi niinku kattella, että miten sitä kahvia silleen oikeaoppisesti tehdään. Ja moni on sanonut, että täällä on vähän laihat kahvit, mutta muuten on tunnelma kohillaan. Noin, siinä olisi taas himmelit valmiina. Iltakahvia siitä nyt vielä tossa ja laitetaan toi tonne. Sokeritkin on muuten loppu ja kaikki on loppu. Hermot on loppu ja kaikki on loppu. Pitäisikö näitä joskus vähän pestä? Millähän näitä saisi pestyä näin? Nyt tulee varmaan alapeukku. Varmaan tulee kommentti, että mikset putsaa keittiötä. Pitäisikö mun tilata joku putsaaja tänne? En tiedä. Se on hävinnyt se kansi. Toisaalta on se tuolla takana. Pilkuttaa, kattokaa tuolla noin. Joo, jatketaan harjoituksia. Iltakahvin aika.